Oli kaunis toukokuun päivä. Tytöt leikkivät pihalla lämpimässä auringonpaisteessa. Minä puolestani istuin kaivon päällä kasvoja pesemässä. Isä ja äiti paiskivat töitä. Voi ei! Katsos, kun kissa raapii taas korvallistaan. Se tietää sadetta. Ei pellolle tämmöisellä ilmalla pääse. L niin kuin lehmä, P niin kuin possu. Entäs S? Sika. Täytyykö noidenkin istua tuossa tirskumassa? 10-vuotiaaksi vaikuttavat kehittymättömiltä ja samaa voi sanoa kissasta. Vintti väärällään hiiriä, mutta eihän tuo laiska syöttiläs eväänsä liikauta. Ruoka ja asunto kyllä kelpaavat. Älä muuta, Virka. Turhaan te marisette. Koko yön pidin vintillä vahtia hiirenloukun luona, kun taas te kaksi kuorsasitte niin, että talo tärisi. Pätyä. Jonnin joutavaa höpinää. Jaa. Pidä varasi! Et sinä minua pakoon pääse! Tule hakemaan! Jatkakaa vain, niin särjette taas jotain. Siitäkös isä ja äiti ilahtuvat? Jos me sinua kuunneltaisi, meillä ei olisi ikinä hauskaa. Ne vaan tarkoittaisi. Noin. Mitä minä sanoin? Se oli se perintökulho! Pulassa ollaan! Kerätkää äkkiä sirpaleet ja viskatkaa vaikka ojaan. Ehkä ne eivät muista koko kulhoa. Oho, liian myöhäistä. Pevelin rajuilman takia ei pääse töihin. Paratkoon! Mitä täällä on tapahtunut? Minkä halvatun teitte, se kulho oli perhekalleus? Hyvät hyssykät! On siinä kaksi poropeukaloa. Tämä ei jää tähän. Ei jälkiruokaa. Kuivaa leipää. Annetaanpas niille opetus. Ei kuivaa leipää vaan. Oikea hevoskuuri, jos huomenna ei sada. Huomenna? Jos huomenna ei sada, te molemmat lähdette päiväksi Hulda-mummon luokse. Näin on. Ei! Mitä tahansa muuta? Ja sillä siisti. Nousette aikaisin ja otatte hillapurkin mukaan tuliaisiksi. Pusut eivät olleet yhtään mainittaan parempia, mutta niitä vartakarvoja olisi monen muunkin kissan käynyt kateksi kuin minun. Minullapas on pieni yllätys teille tytöille. Odottakaas, niin käyn hakemassa. Tässä olisi tämmöistä Hulda-mummon juustoherkkua. Tuoksu on vallan kuumaava. Olen kypsytellyt sitä kuukauden jos toisenkin. Eikö se ole liian ankara rangaistus? On ja hyvä niin! Puolustelet niitä! Sinullakin oli siis näppisi pelissä. Voi ei! Ei missään nimessä! Vain niin. Viattomia joka sorkka! Pöhkönäkö te minua pidätte?
Kotieläimeksi olet aika ollaksesi. Marinette, avaa ikkuna. Jos minulle puhutaan tuohon sävyyn, lähden pois. Haukkaan happea. Loppui se sade tykkänään. Teillä kävi tuuri. Pääsette kuin pääsettekin Hulda-mummon luokse. Ja nyt laputatte hakemaan puita ladosta. Sinäkö se siinä? Minä tässä ajattelin, että... Ajattelit mitä? Sitä, miten sinä auttaisit, jos viitsisit raapia vähän korvaasi. Niin huomenna sataisi. Me voitaisiin jäädä kotiin. Juu, ei pälkähtänyt päähän. Sanomanne pitää. Aamulla sataa niin, ettei kukaan pistä nenänsä ovesta ulos. Ja ajoissa ylös. Eikö? Voisin lyödä vaikka vetoa, että Huldalla on juustoherkku valmiina odottamassa. Itkette ihan turhan takia. Ei perintökulhoa enää ehjäksi saa. Sade yltyy. Eipähän, pelkkä kuuro. Kuurosta ei ollut kysymys. Sataa tihutti koko päivän. Ottakaa ne pyhäkoltut pois päältä. Täytyy lykätä visiittiä. Ja nyt nukkumaan. Lähdette heti kukon laulun aikaan. Johan sillä näyttää selkenevän. Arvaahan sen. Ei se tähän aikaan vuodesta kauan jaksa sataa. Tätä menoa vilja mätänee pelloille. Pannaanko pyhäkengät? Siellähän sataa kaatamalla. Ja sinä, Marinette. Kolttu lattialta. Ei se mikään pölyrätti ole. Koltut lattialla kulhot palasina. Mitähän seuraavaksi? Huldan seura tekee teille kahdelle oikein hyvää. Lähdette sillä sekunnilla, kun sade lakkaa. Armoa ei anneta. Joutava vätystelijä. Menetkö siitä? Solvaukset saavat luvan loppua. Kunniani on loukattu. Täytyy julistaa sota teitä vastaan. Sade jatkui koko viikon. Isä ja äiti eivät päässeet ulkotöihin ja vilja alkoi jo osoittaa mätänemisen merkkejä. Tästä on tehtävä loppuja paikalla. Älä muuta, Virka. Ei yksi kissa saa satoa pilata. Mitä sinä teet? Säkkiä! Pottusäkkiä! Juu, luvattiin toimittaa säkillinen perunoita naapuriin. Ihan niin. Onneksi niitä sentään riittää. Kissa! Tulit kreivin aikaan. Niinkö? Tuolla uuninkupeessa on iso vadillinen kermaa sinulle. Oho. Jaa. Tämä oli kyllä kiltisti tehty. Kiekissä! Mitä? Täytyy myöntää, että tätä minä en ollut osannut odottaa. Siellähän pysyt, Rontti. Arvaa, minne lähdet. Lomalle metsään, Hulda-mummon luokse. Ei, että saa! Se ei ole reilua! Reilua tai ei, niin sinne se lähtee ja sillä sipuli. Nyt on kyllä mentävä lypsämään ne lehmät. Lähdetään sitten sen jälkeen. Ja te kaksi, muistakaa, ettei säkkiin saa koskea. Jos kissa ei ole säkissä, kun me tullaan takaisin, te lomailette Hulda-mummolla koko kesän. Onko selvä? Ehkä joulunkin. Äkkiä, juokse pakoon! Ei. Olisinpa raukka, jos pelastaisin oman nahkani ja jättäisin teidät Huldan armoille. Ei Hulda-mummo niin pelottava ole. Ihan kiva se on. Onko näin? Minä voin mennä sinne teidän sijastanne. Et kyllä mene.
Kuinka me nyt voitaisiin sinusta erota? Olette kultaisia, mutta ei onnistu. Näytät apealta! Mikä hätänä? Me ollaan pulassa. Voinko kysyä neuvoa? Tietysti! Kakaise ulos! Pian nyt! Pois sieltä! Kohta on liian myöhäistä! Ei käy. Miksei? En voisi kunnioittaa itseäni, jos teitä rangaistaisi jostain, mitä minä olen tehnyt. Joko keksit? Ongelma on pulvallinen. Olen miettinyt pääni puhki, mutta mitään ei tule mieleen. Hei, mennään kysymään muilta eläimiltä. Mehän voidaan pitää semmoinen aivoriihi. Onko kenelläkään ehdotuksia? Joo, minä keksin konstin. Kun isä ja äiti tulevat, minä puhun niille järkeä päähän. Ei käy, ei käy, ei ikinä. Onko muita ideoita? Minulla. Kun isä ja äiti kantavat kissan säkissä pois, puren niitä hyväkkäitä nilkkoihin, kunnes ne päästävät sen vapaaksi. Kyllä sinut tunnetaan, et ole tarpeeksi rohkea. Totta. Olen turhan sävyisä. Entäs vanha pöllikikka? Otetaan puupölli ja sujautetaan se säkki! Ei onnistu. Ne huomaavat heti, ettei säkki liikuu. Toppa! Kissa on oikeassa. Ei käy. Minä olen jo niin vanha, että kidun muutenkin. Voin mennä säkkiin kissan sijasta. Olet jalohevonen, mutta et saa uhrata itseäsi minun takia. Sitä paitsi se säkki on ahnas. Sinulle voisi tulla tukalat paikat. Katsokaa tuota! Maiti! Tämä ei ole naurun asia! Nokkatukkoon! Painu suolle! Nauran, jos minua huvittaa! Kuinka julkea eläin! Silti julkea! Niiden ahneisiin! Mä kostetaan! Olisikos minusta apua? Tuskin. Etsi puupölliä, joka näyttäisi... Sen pitäisi näyttää... Pitäisi näyttää kissata niin! Mutta siitä huomaa, ettei se liiku ollenkaan! Liikkuu! Sorsa hoksasi, että jos... Mitä? En muista. Mitä Sorsa keksi sano? Lupaan, etten kerro kenellekään. Syö kittiä! Tämä ei jää tähän! Oi! Minne se kissa on kadonnut? Oi ei! Kuuletteko? Nyt ollaan kiipelissä! Hei, kissa tuli! Pidä kiirettä! Aikaa ei ole hukattavana! Kuuletko, hiiri? Jos tahdot pysyä hengissä, teet niin kuin käsken. Vingu, jos sopii! Tehtävä on helppo! Tepastele kokeeksi pölkyllä niin, että näkyy liikettä! Menee hyvin. Mitä vielä? Sillalla puret isää käteen, jolloin säkki putoaa jokeen. Minähän hukun. Etkä huku. Säkin pohjassa on pieni aukko. Kun koira haukkuu kaksi kertaa, pujahda tiehesi. Oho. Ja muista, olet hiljaa kuin hiiri. Ilma. Ja koko sade on sen kirotun katin syytä. Lupaan, etten kanna teille kaunaa, jos päästätte minut heti säkistä pois. Vai kaunaa? Meidänkö syytä tämä sade on? Kampauskin on ihan pilalla. Tuskin siinä paljon eroa entiseen on. No niin, riitti jo. Suu poikki ja mars matkaan. Oi, et voi! Isä, tule takaisin!
No niin oikein! Kissana on kyllä ansiossa mukaan! Mutta on se niin hiljaa siellä, että taitaa nukkua kuin tukki! Mm. Hiljaa on, kun meni jauhot suuhun. Ei se mitään, nuku potkii riivatusti. Älkää nyt järkyttykö, mutta voisin vaikka vannoa, että kissa tanssi tyttöjen kanssa keittiössä. Olet nähnyt harhoja. Tytö, meillä on vähän ikäviä uutisia. Kissa parka mennä sairilta mumman luo, mut mummalla vaikka on tukala paikka, se kerma kohta juo. Tytöt, kissa parka ei juo kermaa enää koskaan. Mutta eipä se taida teitä surettaa. Eiköhän hymynne hyydy, kun kerron, että säkki putosi jokeen. Ainakin meille tulee sitä ihan ikävä. No, minkäs teet? Sellaista sattuu. Joskus. Sääli. Kissa parka pohja painui sääliksi sitä käy. Miten te pystytte syömään? Olisipa se Mirri täällä. Tietäisi, keitä sen ystävät ovat. Seuraavana aamuna sateesta ei ollut tietoakaan. Taivas oli kirkas ja aurinko helotti täydeltä terältään. Isä ja äiti unohtivat koko kissan ja kävivät rivakasti töihin käsiksi. Koskahan tämä helle helpottaa? Koko sato kuivuu, jos ei pian saada sadetta. Ukon ilma tekisi kyllä terää. Pulassa ollaan, jos paiste jatkuu pitkään. Jos te ette olisi rikkoneet sitä kulhoa, kissa olisi vielä elossa ja panisi tälle poudalle pisteen. Mm. Mutta pouta jatkui 3 viikkoa. Pilvenhattara. Kissa, jos kuulet meitä siellä ylhäällä. Anna meille anteeksi. Kumpa voisit tulla takaisin maan päälle? Herätys! Tytöt, päivä on jo pitkällä. Eikä sateesta tietoakaan. Menee harakoille tämäkin. Mm. Mitäs täällä on? Huh? Tämä on helppo selittää. Vai on kissa herännyt henkiin? No kun, me ei voitu luopua siitä. Varsinkaan kun se ei ollut ansainnut sitä rangaistusta. Yksi lysti minulle. Terve menoa Hulda-mummon luo. Jaa, vai niin? Selvä. Tulen mukaan. Nauttikaa helteestä. Odota, ethän sinä voi meitä nyt jättää. Koko sadon kohtalo on vaakalaudalla. Samoin maatilan. Ja meidän pienten tyttöjemme. Peruutatteko rangaistuksen? Olkoon. Rangaistus on peruttu. Onko? Kunniani kautta.
Ja so. No sitten minä jää. Hei, voi! No nyt! Hyvä kissa! No niin, toinen! Delfin, Marine, kirje Hulda-mummolta. Tullaan! Lemmikkini, minun pitää ikäväkseni kertoa, että olen muuttamassa paikkakunnalta pois. Monen sadan kilometrin päähän. Ei ehkä tavata aikoihin, mutta älkää minun takiani murehtiko. Lähetän Aimo-annoksen juustoherkkua lohdutukseksi. Rakkain terveisin Hulda-mummo.